Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntijavieraanani Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, on ilo olla täällä jälleen. Joo, tässä meillä on taas hyvin paljon näitä aineita, asioita, mitä pitäisi käsitellä, mutta nyt on hyvin paljon tapahtunut aivan viime päivinä Israelissa. Avaatko, mitä siellä on tapahtunut? Siellä on monenlaista. Kyllä päällimmäisenä tietenkin on tämä Hizbollahin tekemä yllätysisku, joka oikeastaan Israelissa jo osattiin ennakoida ja tuhottiin valtaosaltaan ennen kuin se pääsi kunnolla toteutumaan. Heillä oli ilmeisesti tarkoitus ampua noin 1000 rakettia, droonia, ohjusta, Katjusa-raketteja ja sitten pienempiä ohjuksia. Ja Israelin satelliittivalvonta ja tiedustelu olivat selvillä tästä silloin, kun tällaista toimintaa aletaan sotilaallisesti valmistella, niin se vaatii tiettyjä tällaisia prosesseja, jotka sitten satelliittien kautta ja tiedustelu näki ja ennakoitiin. Ja saman aikaan, kun ohjukset lähtivät liikkeelle, niin niistä tuhottiin, niitä lähti noin 250 ja sitten droonit päälle, niin Israelin armeija ilmavoimat teki 100 hävittäjän voimin iskun Etelä-Libanoniin ja he tuhosivat noin 6000 näistä pisteistä. Ja Iron Dome ja nämä ohjustorjuntajärjestelmät tuhosivat valtaosa näistä Hizbollahin ampumista raketeista. Joku osui ihan akkoon saakka ja siellä yksi ihminen sai surmansa, yksi merisotilas. Veneeseen osui ilmeisesti tällainen ohjus tai granaatti ja sen sirpaleista sai surmansa. Muutoin tämä tuhovaikutus oli äärimmäisen vähäinen ja toisaalta niin Hizbollahin johtaja Hassan Nasrallah kehui tätä valtavaksi menestykseksi. Tämä totuus on aina sitten vähän kahtalainen. Osaatko millään tavalla ajatella ja mitoittaa sitä, jos sitä iskua, tämä 100 hävittäjää olisi mennyt ja ne olisi jäänyt alusta toimintakuntoon, mitä vahinkoa olisi saattanut tulla Israelissa? No, Tel Aviviin saakka, jopa Ben Gurionin lentokentälle oli näitä ohjuksia suunnattu. Kun tämä Israelin ilmavalvonta saa tutkaseurannan, ne määrittelevät salaman nopeasti suunnan ja nopeuden, jolloin he pystyvät arvioimaan samassa sekunnin murto-osassa, mihin asti tuo ohjus lentää. Ja Ben Gurionin lentokenttä suljettiin pariksi tunniksi, mutta nämä ohjukset ehdittiin sitten tuhota ennen sitä. Joo. Mutta 1000 ohjusta, vaikka niitä on ollut hieman vähemminkin, niin ne olisivat aiheuttaneet kyllä Pohjois-Galileassa ihan mihin tahansa osuessaan suunnatulta tuhoa. Ja pelkoa asukasta keskuudessa, että enää ei olla turvallisessa maassa. Joo. Siksi Israelin oli aivan välttämätöntä tehdä tämä ennalta tekevä isku, vaikka se osuikin sitten samaan aikaan noiden muutamien satojen lähetettyjen ohjusten sekaan, niin se oli kuitenkin valtava menestys. Ja se oli osoitus myöskin Hizbollahille, että ei tällaista ei kannata jatkaa. Nyt me olemme muutaman sekunnin varoitusajalla liikkeellä. Olikohan siinä jonkinlaista tulevaisuutta tällainen pelotevaikutetta siitä, että ymmärtäkää minkälaisen vastustajan kanssa nyt pelaatte? Kyllä, juu, mutta toisaalta niin tässä on taustalla, vaikka se ei ole koskaan tullut vielä, näissä on muutama päivä vasta sitä esillä, niin epäilen vahvasti, että Iran on käskyttänyt Hizbollahin ampumaan. Täytyy muistaa, että he perustelivat tätä iskuaan kostoiskuna sille, että 30. päivä heinäkuuta Beirutissa surmattiin Fouad Shukr, joka oli heidän eräs korkeimmista johtajistaan. No, hänen surmaamisestaan ei monikaan krokotiilinkyyneleitä vuodata, sillä hän oli myös Yhdysvaltojen itseltä kuuluttama. Hänestä oli luotu $5 miljoonan palkkio elävänä tai kuolleena. Hän oli tehnyt myös Yhdysvaltojen joukoille huomattavaa vahinkoa jo vuosien saatossa. Mutta kuitenkin tämä kostoisku oli suunnattu ja nimetty niin kuin hänen kohdalleen. Toisaalta siinä on myöskin tämmöinen islamilainen, eräänlainen shia-islamiin liittyvä pyhäpäivämerkitys tällä iskulla, mutta se on nyt ehkä toisarvoinen asia siinä merkityksessä, että jos Iran on tämän käskyttänyt, niin Iranhan on ilmoittanut, että he haluavat kostaa tuon sunnijohtajan, Hamas-johtajan Ismail Hanian surmaamisen.
mutta he eivät itse tee sitä iskua, vaan he käyttävät prokseja, eli tässä tapauksessa Hizbollahia, niin tässä saattaa olla kytkentä, mutta Iran ei ole toistaiseksi kytkenyt näitä asioita yhteensä, vaan he on ilmoittanut, että he pidättävät itsellään oikeuden kostaa vielä erikseen tämä Ismail Hanian surmaaminen. Aivan. Miten minkälaista arviointia sulla on, jos katsotaan 7. lokakuuta vajaa vuosi sitten, niin aika paljon näitä on tullut näitä korkeita johtajia Iranissa ja vähän kaikissa näissä tai näissä yhteistyömaissa niin on mennyt. Onko sillä päätöksenteossa, onko mitään vaikutusta, kun sieltä on aika tällaisia osaavia tyyppejä kuollut? No, se on päivänselvää, että on. Että ensinnäkin kun johto katkeaa, sanotaan kun käärmeeltä katkaistaan pää, niin se on toimintakyvytön. Mutta aina sieltä sitten löytyy uusia apulaisjohtajia. Kyllähän tämä, sanoisin, kun toimintaperiaate ei sellaisena muutu miksikään, mutta käskytys heikkenee. Ja sanoisinko, että Nasrallah, joka oli ilmeisesti vuosikausiin uskaltanut astua päivän valoon, piileskelee siellä bunkkereissaan ja antaa sieltä käsin sitten käskyjä, niin tuntuu vähän erikoiselta, että on olemassa tällainen suuri Shia-johtaja, joka pelkää ilmeisesti pääsyään sinne Allahin paratiisiin, ettei uskalla näyttää kasvojaan edes ulkona ja rohkaisemassa väkeään sillä tavoin. Aivan. Joo, kyllä. No, minkälaisia jatkovaikutuksia osaat arvioida, mitä saattaisi tapahtua nyt tästä eteenpäin, jos katsotaan lähitulevaisuutta? No, Hezbollah ilmoitti, että he arvioivat tämän iskujen vaikutuksen, joka siis oli todella vähäinen. Ja nyt tietenkin täytyy muistaa, että myös ei arabimaailma sellaisenaan ole huiputettavissa vain siksi, että Shia-johtaja Nasrallah ilmoittaa, että tämä oli heille menestys tai he ovat tyytyväisiä tähän. Kaikki tietää, mitä siellä on tapahtunut ja mitä siellä ei tapahtunut. Eli Israelin näkökulmasta tämä oli fiasko heidän iskunsa. He kykenivät tuhoamaan lähes kaiken, aivan vastaavasti kuin viime huhtikuussa Iranin toimesta tehty isku. Niin nyt arabimaailma pilkkaa, arabilehdistö pilkkaa tällä hetkellä Nasrallahia ja samoin se pilkkaa myös Irania, jolla olisi aseet käytettävissä, mutta joka ei uskalla lähettää vastustaa Israelia, koska ne pelkää sionismia. He ovat kääntäneet tämän koko kuvion itseään vastaan uhoamalla valtavilla kostoiskuilla ja suunnattomilla tällaisilla tuhovaikutuksilla. Ja sitten kun näitä lähdetään yrittämään, lopputulos on fiasko. Eikö Jeesus sanonut jotakin, kun viholliset rupeaa riitautuu keskenään? Voisiko tästä tulla vähän niin kuin sisäistä tällaista riitaa, joka heidän voimaansa vähentää? Kyllä varmasti, jos valtakunta riitautuu itsensä kanssa, niin. Kyllä, se on aivan totta. Hieman toisessa yhteydessä hän toki se mainitsi, mutta hyvin se voidaan tähänkin suhteuttaa. Niin, kyllä. Aina kun riita tulee veljesten kesken, niin sitä seuraa jotakin. Joo, kyllähän se näin on. Esimerkiksi tuolla, jos ajatellaan tällaista suurtapahtumaa Gogin sodan hyökkäyksen ollessa kaikkein voimakkaimmillaan, ja Jumala itse puuttuu näihin tapahtumiin ja nämä joukot sotia toisiaan vastaan. Aivan. Siellä on kymmenkunnan erilaista ryhmittymää, jotka eivät pysty kommunikoimaan keskenään ja sitten luulevat toinen toisiaan vihollisiksi. Kyllä. No mitä nyt, jos mennään tähän koko lähiteasetelmaan, ja me ollaan aikanaan paljon puhuttu Saudi-Arabiasta ja niistä kaikista vaiheista ennen Bidenia ja nyt Bidenin aikana. Siinä on ollut monenlaisia malleja. Mikä se tilanne on tällä hetkellä? Joo, tämä on erittäin mielenkiintoinen asia. Se on eräs semmoinen megaluokan kysymys nyt tuolla Lähi-idässä. Itse kirjoitan siihen tähän tulevaan Actual Newsiin, joka ilmestyy nyt ihan muutaman päivän kuluttua, niin kirjoitan laajemman artikkelin. Nythän saudit joutuivat 1,5 vuotta sitten tekemään tällaisen väliaikaisen diplomaattisen tunnustamisen Iranin kanssa. Se ei kuitenkaan poista sitä perinteistä asetelmaa shia-islamilaisuus vastaan sunnalaisuus, jota he eniten pelkäävät. Iran on valtava valtio, se on lähes kaikki shiat asuvat siellä ja he pystyvät olemaan sotilaallisesti uhkatekijä kaikille näille persialaisille sunnalaisille valtioille. Ja nyt saudit ovat lanseeraamassa tällaista
ajatusmallia. Tämä ei ole mikään uusi, tämä on jo monta vuotta tätä on pohdittu. He haluavat Yhdysvalloilta turvatakuut. Ja he haluavat samalla turvatakuut Israelilta, jos he sen Yhdysvaltojen turvatakuiden johdosta solmivat diplomaattiset suhteet Israelin kanssa. Ja tämä on asia, joka hiertää tietenkin Irania ja todella pahasti. Se olisi heille tavallaan isku, diplomaattinen isku vasten kasvoja. Mutta saudit ovat valmiina tähän, koska heille Israel ei ole uhkatekijä, mutta Iran on sitä mitä suurimmassa määrin. Ja he ovat keskustelleet jo Yhdysvaltain kongressin edustajien kanssa näistä asioista. Tässä on käyty semmoista salaista puolisalaista diplomaattista kädenvääntöä. Mutta heidän ongelmansa on se, että nykyisinkin vielä voimassa oleva kuningas Salman, siis nykyisen kruununprinssi Mohammed bin Salmanin isä, niin hän lanseerasi vuonna 2002 tämän Israel-Saudi-välisen suhteen. Hän määritteli sen, että kun Israel tunnustaa ja myöntää Palestiinan valtion, itsenäisen Palestiinan valtion, niin sen jälkeen saudit ovat valmiita diplomaattisiin suhteisiin juutalaisvaltion kanssa. Ja isä elää vielä, hän on kuningas, kruununprinssi ei voi astua isänsä varpaille, se on täysin mahdoton ajatus. Nyt täytyy keksiä siis ja kehitellä jonkinlainen tämän suuntainen ajatus, johon liittyisi kuninkaan tämä lanseeraama ajatus ja kuitenkin joka tavalla antaisi pelivaraa ohittaa se siinä merkityksessä, koska Netanyahu ja Israelin hallitus tällä hetkellä ei missään tapauksessa tule suostumaan minkäänlaiseen Palestiinan valtioon. Ja sanamuoto on ilmeisesti laadittu nyt sellaiseksi, että kun Israel hyväksyy uskottavan polun Palestiinan valtion tunnustamiseksi ja synnyttämiseksi, niin me voimme alkaa keskustella diplomaattisista suhteista. Tämähän antaa Israelille mahdollisuuden tehdä se, ja tämä polku voi ulottua vaikka 1000 vuoden päähän teoriassa tietenkin, jolloin sitten päästäisiin näihin Saudien kannalta tavattoman tärkeisiin sotilaallisiin, kaupallisiin, myös asekaupallisiin suhteisiin. Ja kyllähän siellä löytyy niin paljon viisautta, että siellä on sellaisia tulkintoja, jotka sitten tekee niin, että siinä tilanteessa tehdään niin kuin tehdään. Aivan. Siinä joudutaan elämään vähän päivä kerrallaan. Ja täytyy muistaa, että se toinen osapuoli on myöskin olemassa. Palestiinalaiset eivät suinkaan näe tällaista, sanoisinko, diplomaattista oikotietä, näe mitenkään hyvänä asiana, vaan he edellyttävät tällaista selkeää kahden valtion mallia, jossa Israel olisi tunnustettava Palestiinan valtio, vaikka he itse kieltäytyvät järjestelmällisesti tunnustavasta juutalaisvaltiota. Pakko ottaa tähän väliin se vähän, että kun täällä Suomessa, mutta monessa muussakin Euroopan maassa näistä asioista tuntuu, että ei ole oikeastaan ymmärretä sitä villakohdan ydintä. Niin tein nyt pieni rautalankaversio vielä, että miten mahdoton ajatus on toi palestiinalaisvaltion synnyttäminen monesta eri näkökulmasta. No, kyllä mä sanoisin, että kyllähän ymmärrystä ja viisautta on. Nyt on kysymys siitä, mitä halutaan ymmärtää. Ei nämä asiat ole mitään salaisuuksia, ei niillä ole mitään top secret leimaa. Kysymys Palestiinan valtiosta se on sillä kansainvälisellä perusteella, jolla YK tunnustaa, siis turvallisuusneuvosto määrittelee, onko valtio elinkelpoinen, täyttääkö se ne kriteerit, jotka kansainvälisesti on hyväksytty itsenäiselle valtiolle. Ja sen jälkeen se viedään yleiskokoukseen, joka on tavallaan kumileimasin siinä päällä. Tällä hetkellä Palestiinan valtion synnyttäminen YK on itsensä määrittämillä kansainvälisillä perusteilla on täysin mahdotonta. Sillä ei ole toimivaa elinkeinoinfraa. Siltä puuttuu teollisuus, siltä puuttuu halu edes yrittää niin kuin tavallaan tulla itse toimeen omillaan. Käsityötä on paljon, se on selvä asia. Maatalousta jonkun verran, valtaosa heistä käy työssä Israelissa, mutta minkälaista omaa tällaista valtiota ylläpitävää kauppaa ja teollisuutta palestiinalaisella alueella ei todellakaan ole. Heiltä puuttuu edelleen selkeät tunnustetut rajat, jotka täytyisi neuvotella Israelin kanssa ja täytyisi kansainvälisesti hyväksyä. Heiltä puuttuu pääkaupunki ja he edellyttävät, että heidän valtionsa pääkaupunki on Jerusalem, joka on puolestaan juutalaisvaltion
ilmoittama ikuinen jakamaton pääkaupunki, ja jonka myös Yhdysvaltain lainsäädäntö on tunnustanut. Toisin Yhdysvallat ei voi kävellä ylitse oman kongressin säätämän lain, jossa jo lokakuussa 1995 määriteltiin Jerusalem Israelin valtion ikuiseksi jakamattomaksi pääkaupungiksi. Nyt jos Yhdysvallat on mukana sellaisessa päätöksenteossa, jossa tunnustettaisiin palestiinalaisvaltio ja Jerusalem sen pääkaupungiksi, he joutuisivat muuttamaan lainsäädäntöä, joka on täysin mahdotonta heille. Ei Palestiinan valtion tunnustaminen tällä hetkellä ole minkäänlainen relevantti kysymys. Se, että siitä on tehty sellainen sillä mielikuvalla, että sen synnyttäminen toisi rauhaa Lähi-Itään, niin mulla se on täysin mahdoton yhtälö ymmärtää, koska nämä ihmiset haluavat juutalaisvaltion tuhoamista, eivätkä suinkaan rauhaa. No, meidän poliittiset puolueet ovat myöskin muodostaneet näistä käsityksiä ja näyttää siltä, että paine on mennyt siihen suuntaan, että se Suomi tunnustaa sen. Presidentti mainitsi viime keväänä, että Suomikin tulee tunnustamaan Palestiinan valtion jossain vaiheessa. Joo. Ja tämä lausuma, jota hänen edeltäjänsä varoi visusti 12 vuotta mainitsemasta, Niinistö ei koskaan maininnut, paitsi kahden valtion malli molempien keskenään tunnustamana. Joo. Nyt jos Suomi lähtee yksipuolisesti ilmoittamaan, että me aiomme tunnustaa Palestiinan valtion, niin me olemme täysin väärällä tiellä. Ei ole mitään realistista perustetta olettaa, että Suomen tunnustaminen, Palestiinan valtion tunnustaminen toisi jotain muuttuvaa positiivista ajatusta ja elementtiä Lähi-idän kiistaan. Se on pelkästään tavallaan kunnianosoitus palestiinalaisvaltion harjoittamalle juutalaisvaltion tuhoamiseen tähtäävälle politiikalle. Minusta se on täysin edes vastuutonta edes tällä hetkellä puhua Palestiinan valtion tunnustamisesta. Aivan. Joo, ja kun tiedetään, että kaikkien näiden Hizbollah ja kaikki, mitä tässä on nyt ollut, niin niiden keskeinen, voisiko sanoa peruskirjamainen säädös on, että taistelee, että Israel poistuu maailman kartalta. Aivan, siis heidän mukaansa Israel on olemassa niin kauan, kunnes islam sen sallii olla olemassa. Joo. Siis tässä on selkeä uskonnollinen elementti, joka puolestaan aina unohdetaan näissä Palestiinan valtioon liittyvissä tunnustamiskysymyksissä. Ei tässä ole kysymys lopultakaan politiikasta ei niinkään, vaan se on pelkästään uskontoihin liittyvä asia. Ja juuri tässä pari viikkoa sitten, 13. päivä elokuuta, kun tätä nyt nauhoitetaan tiistaina, niin oli tämä Tisha B'Av, eli kuun 9. päivä, jolloin muisteltiin näitä kahta tuhoutunutta temppeliä juutalaisvaltion historian aikana sekä myöskin sitten niitä erilaisia tragedioita, joita vuosituhansien diasporan aikana on heihin kohdistunut juuri tuona nimenomaisena päivänä. Joo. Tuolloin temppelivuorella tiistaina siellä kävi noin 3000 juutalaista. Se on siis heille täysin laillinen, sallittu, hyväksytty oikeus. Ja sitten sinne tuli 2 ministeriä, kansallisen turvallisuuden ministeri Itamar Ben-Gvir sekä Galilean ja Negevin ministeri Yitzhak Wasserlauf. Siis nämä 2 ministeriä tulivat sinne tietysti, heillä oli omat turvamiehet mukana. Ja jälleen syntyi valtava kalabaliikki. Nyt temppelivuoren status quota on jälleen loukattu. Miten ihmeessä näiden 2 ministerin plus 3000 muun ihmisen käynti olisi erossa toinen toisistaan? Tämä Jerusalemin kysymys on sellainen ikuisuuskysymys, johon lopultakin ne asiat tulee kulminoitumaan kaikkein voimakkaimmin. Koska he haluavat tuon temppelivuoren olevan itsellään, he kiistävät, siis islam kiistää, että siellä olisi aikanaan ollut milloinkaan juutalaisia temppeleitä. Joo. Ja kun ajattelee sitä, että mennään vähän tuon Raamatun sivuille, niin sieltähän löytyy sellaisia aseita, että ne maat, jotka siunaavat Israelia, ne tulevat siunatuksi. Myös ne yksilöt, jotka rukoilevat Israelin puolesta, saavat siunauksen. Tämähän on, jos ajatellaan, että Suomikin ainakin jossain vaiheessa on ollut tai kristitty maa. Ja oikeastaan Eurooppakin. Tosin se on nyt luopunut Herrasta hyvin paljon. Mutta että ne, jotka vielä ymmärrämme
niin kyllähän tässä sellaista isoa kuoppaa kaivetaan Suomessa, mutta laajemminkin. Se pitää paikkansa. Täytyy muistaa aina, että jotka siunaatte Israelia, Jumala siunaa heitä. Ja se mitalin toinen puoli on juuri se, mistä profeetta Joelkin varoittaa ja ilmoittaa oikeastaan tulevaksi tapahtumaksi, että Jumala tuo aikaan lopussa kokoaa kaikki pakanakansat. Joo. Ja tuonne Joosafatin laaksoon, joka siis kuvainnollisesti tarkoittaa Jumalan tuomiota. Aivan. Ja nimenomaan kansansa ja perintöosansa Israelin tähden. Eli tämä mitalin toinen puoli täytyy aina myös huomioida ja täytyy todeta, että nämä pakanakansat, siihen kuuluu myös Suomi. Suomi ei ole milloinkaan eroteltu näistä Israelia ympäröivistä pakanakansoista. Muun muassa kun Sakaria mainitsee Jerusalemin piiritys ja kansat, jotka hyökkäävät Jerusalemia kohtaan, niin ei siinä ole eroteltu yksittäisiä kansoja mainita, vaan kaikki pakanakansat, jotka hyökkäävät. Joo, semmoinenkin profetian on tässä kesän aikaa lukenut, että nyt kun puhutaan näistä rajoista ja tavallaan uhkassa Suomen rajoja, tuleeko Venäjä vai ei, niin että ensisijaisesti on ne saavat auktoriteetin rukoilla Suomen rajoille turvallisuutta, jotka rukoilevat ja hyväksyvät raamatulliset rajat Israelille. Että siinäkin on Israelille ensin. Ja kun rukoilet niiden säilymistä ja laajentumista, mitä Jumala on tarkoittanut, niin oma maan rajat tulevat myöskin siunatuksi ja turvatuksi. Joo, kyllä tämä siunauksen kerrannaisuus, kyllä se on siellä taivaassa tasan tarkkaan määritelty, joka sinua siunaa, sitä Jumala siunaa. Aivan. Että ei Jumala koskaan hyväksy tällaisia uusia raamattupäivityksiä, jotka nyt polkevat alleen kaikki Raamatussa ilmoitetut Jumalan monta tuhatta vuotta sitten antamat käskyt ja lupaukset ja kehotukset tietyllä tavalla toimia. Minusta on todella edesvastuutonta, että kansankirkotkaan eivät puutu ollenkaan tällaisiin suuriin, sanoisiko Raamatun vastaisiin toimenpiteisiin, joita ne itse hyväksyvät. Joo, ja Suomessakin me nähdään, että lopun nämä kaiken näköiset uhkakuvat, sodat ja kaikki murheet, ne vaan niin kuin lisääntyy. Niin pitäisi ottaa käyttöön se turva, jonka Jumalan sana antaa meille. Joo, se on juuri näin. Ja tietysti tässä yhteydessä täytyy, kun puhutaan kaikista kansoista, niin meidän täytyy aina muistaa, että Jumala on erotellut myöskin niistä tuomioista, jotka kohtaavat kansoja, jotka hyökkäävät Israelia ja Jerusalemia vastaan. Hän on erotellut omansa pois. Me uudesti syntyneet kristityt, ne eivät joudu tällaista Jumalan tuomioiden alle. Joo. Jumala on luvannut varjella meitä. Ja me olemme tällä hetkellä se ryhmä, jonka pitäisi olla tällainen maan suola varoittaaksemme meidän väkeämme, meidän poliittisia johtajiamme, uskonnollisia johtajiamme syyllistymästä mihinkään Israel vastaisuuteen tai Raamatun Jumalan sanan vastaisiin toimenpiteisiin. Joo. Siksi tämä on tavattoman haastava aika myös meille kaikille kristityille ymmärtää, että meillä on hyvin pieni marginaali poiketa pois Raamatusta. Oikeastaan ei ollenkaan marginaalia. Ei ole. Ja tavallaan kun tiedetään nyt monellakin mittarilla, että puhutaan yksinumeroista luvusta 0–10, joka koko sydämesti uskoo Jeesukseen, niin se 9% ei usko. Se antaa siimaa viholliselle, ei ainoastaan Suomessa, vaan kaikkialla, missä tämä luopumus on edennyt. Ja sehän on ihan Raamatun, että lopun aikana laittomuus lisääntyy ja kaikki tällainen tapahtuu. Ja kuitenkin sanotaan, että avuksesi huuda minun hädänpäivänä, minä taas auttaa. Tämä on se meidän turvamme. Se on meidän turvamme ja siitä, niin kuin itsekin totesin, niin kyllä mä samaa mieltä olen siitä, että nämä Raamatun ilmoitukset lopun aikojen tapahtumista, tuossa pari päivää sitten pidin tuolla Toijalassa, mainitsin tästä nimenomaista asiasta, että me liikumme kuitenkin kokonaisuutena sellaisessa aallokossa, jossa ihmiskunta muodostaa itsestään sellaisen kuvan, jota Raamattu muun muassa Paavali kirjoittaa Timoteokselle kuvaillessaan lopun ajan ihmiskuntaa. Se osuu hämmästyttävän hyvin tähän nykyajan ihmiskuntaan. Joo. Sen kaikkeen kiittämättömyyteen, jumalattomuuteen, tottelemattomuuteen ja haureuteen ja kaikkeen tällaiseen sodomaattiseen toimintaan, joka Raamatussa on selkeästi kielletty. Joo. Niin täällä nykyyhteiskunta tuntuu vain yhä laajemmin hyväksyä kaiken tällaisen. Mutta kun
peruspylväät murskataan, mitä voi vanhurskas tehdä? Mitä me voimme tehdä? Me voimme rukoilla, se on meidän tehtävämme ja pitää esillä asioita niitä oikealla nimillä. Joo. Se on meidän tehtävämmeksi annettu. Vaikka me kauhistumme näitä asioita, niin täytyy aina muistaa, että Jumalalla ei ole muuta käyttövälinettä täällä maan päällä näiden asioiden esillä pitämiseksi kuin se seurakunta, jonka Jeesus on verellä itse lunastanut. Joo. Ja uudesti synnyttänyt. Meidän tehtävämme ei ole passivoitua tässä kohtaa, vaan aktivoitua. Joo. Ja se on se suuri haaste tällä hetkellä seurakunnille, jokaiselle seurakunnille ja myöskin uskoville kristityille. Ei niinkään lähdetä riitelemään keskenämme, kuka on oikeassa jossain yhdessä opinkappaleessa, kun katsoo sitä suurta kokonaisuutta, mihin Jumala on meidät kutsunut. Joo. Pitämään esillä evankeliumin perussanomaa. Joo. Niin kuin apostoli Johannes puhui rakkaudesta ja sanoi, että lapsukaiset, rakastakaa toistanne. Se on Jeesuksen antama käsky. Aivan, se on ja täytyy muistaa, että siitä meidät tunnistetaan. Joo. Siitä meidät tunnistetaan Jeesuksen seuraajiksi, eikä suinkaan siitä, että seurakunnat hajoavat ja riitelevät keskenään ja miettivät, kuka on enemmän oikeassa ja toinen vähemmän väärässä. Joo. Vaan siitä, että me olemme yhtä ja se yhteen hiileen puhaltaminen tämän pienen uudesti syntyneiden kristittyjen joukossa, se on äärimmäisen tärkeää tänään, jotta meidät voitaisiin sen ulkopuolisen maailman silmissä, joille meidän täytyy esitellä evankeliumi, jotta me voidaan tunnistaa siitä, että meissä on jotakin erilaista, jotakin sellaista sisäistä voimaa, sisäistä tietoutta Kristuksen tuntemisessa, joka näkyy myös ulospäin tekoina. Ja juuri täytyy muistaa, että Jeesus oli juutalainen. Hän syntyi siellä ja sen takia, eli Israelissa, nykyisessä Israelissa, niin meillä täytyy olla se pyhyyden pelko, että ymmärrämme, mitä sana tarkoittaa, kun Israeliakin ajattelemme. Se on täsmälleen juuri näin, että näitä asioita tarkkaillaan kyllä tuolla taivaassa, eikä niinkään meidän tule kiinnittää siihen huomioon, millä ajatuksella Israelia ja juutalaisia arvioidaan tämän maailman silmissä ja lehdistössä. Joo. Kyllä näissä asioissa meillä jokaisella kristityllä täytyy olla selkeä, suora linja. Kiitos Pekka tästä ohjelmasta. Arvasin, että paljon asioita olisi vielä ollut, mutta 4 viikon päästä me jatkamme ja varmaan paljon tulee tapahtumaan tässä välissä. Kiitos Pekka. Kiitos ja siunausta katselijoille. Siunausta myös katsoja sinulle. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8390. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.